No niin, ulkona ollaan käyty. Täällä on kauheat meiningit, menossa kahvia justiin tuossa keitin. Tässä mä teen munakokkelia. Lähetäs maito. Ei on maitoa nyt. Ei haittaa. Toi lusikka. Tuo lusikka on siinä. Eli munakokkelia tulossa. Sitten siinä on sitä poronlihaa laitettu munakokkelin joukkoon. Ja nyt vähän juustoa sulatetaan tossa. Täällä meillä on tulossa puuroa juustolla. Se alkaa kohtaleen kans puurokin sellaista tässä. Ei kun ääntä kohti puuro. Puuroa ääntä kohti, se on valmista. Kohta sitä saa ottaa puuroa, munakokkelia. Noin. Vähän tässä kamerat, linssitkin menee huuruun, kun tässä tehdään sapuskaa samalla. Ja otetaan tosta itekin kumppia. Näin, ja poronliha on ihan loistavaa. Maistelin tässä justiin tätä lahjoitusporonlihaa. Ihan 5/5 makusta. On se hyvä, se on. Toimii. Mä jatkan täällä ruuan tekemistä ja tällaista munakokkelia. Tällä kertaa ja juustopuuroa vähän sen ja ei muuta kuin joo. Tällaista ja mä ajattelin, että jos sitten meillä on kyytipojaksi, meillä olisi vielä käytössä munakokkeliin tai puuroon sitten tällaista salatinkastiketta. Tomaattinen salatinkastike, ei muuta kuin testailemaan. Tällaista sapuskaa tehdään täällä nytten ja ei muuta kuin ääntä kohti vaan sapuskat näihin kuviin ja tunnelmiin. Maistuisi varmaan sullekin. No niin. Mitäs tälle illalle vielä, tuossa VT:kin lähti justiin ja hyvät oli sapuskat meillä tossa. Aika muikeet sapuskat meillä oli. Hyvää, hiton hyvää sapuskaa oli. Oli tossa hetki sitten oli sitä poronlihaa, munakokkelia ja puuroa. Ai ai ai. Ja vähän salatinkastiketta päälle, niin maistuu mukavasti. Ja tänne oli tullut tällainen, just VT lähti, niin tänne oli tullut tämmönen paketti. Tämmönen, mitäs täällä paketissa oli? Mulle oli tullut samalla tullut tällainen korttikin, tuli kiitos kortista. Kortti oli mukava, tässä sanotaan, että hei Niilo 22, saa lukea videolla. Terveiset täältä Thaimaasta, kohta Lantalta, Thaimaasta koht Lantata. Täältä on lämmintä 32 astetta, ei kuin olisi 7-6 astetta jälkilämmössä saunassa. On niin pirun kuuma, että olutkaan ei maistu, vaikka onneksi maistuu. Joo, terveisiä vielä Artolle, Tainolle ja Oonalle. Kiitoksia teille tästä näin, kiitos. Kortista, mitäs tässä paperipussin, tämmöisen paperikirjekuoren sisällä oli. Tässä oli tällaisia tavaroita. Täällä oli tämmönen kaulakoru. Kullattu pikku kaulakoru. Ihan siisti. Sitten täällä tuli tällaisia kyniä. Keltainen kynä, missä on keltaista nestettä sisällä. Keltainen, punainen, vihreä ja sininen. Nyt mulla on kaikki nämä kynät tässä. Kiitoksia tällaisista kynistä. Nyt on värikokoelmaa kerrakseen. Kiitoksia kynistä ja tällaista. Niin siinä ne on sitten ne kynät sitten. Siinä on värit kylläkseen. Kiitoksia niistä ja ei tässä sen kummempaa
jatketaan iltaa tässä vielä mukavasti ja tällaista. Niin mä oon tuossa katsoilla videoita, mitä saatiin tuossa hetki sitten kuvattua, kun ulkoiltiin, niin ei tässä sen kummempaa. Katsellaan hetken päästä, minkälaista ulkoiluvideoa sieltä putkahtaa teille tulemaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.